Moro. Nyt ollaan hotellissa täällä Vaughanissa, Toronton pohjoispuolella. Tämä Vaughan on Suur-Toronton 5. suurin kaupunki. Mä tulin tänne nyt hotelliin, koska olen tässä niin kuin lomamatkalla. Ja tämä ei ole täällä niin kuin loppukohde, mutta tänne on niin kuin 400 kilometriä matkaa. Ja tässä oli vähän niin kuin väsytti, niin otetaan tämmöinen yksi yö ennen kuin jatketaan vielä 150 kilsaa sinne lopulliseen kohteeseen. Tässä aivan hotellin vieressä on Vaughan Mills, joka on yksi Kanadan suurimmista ostoskeskuksista. Täällä on yli 200 liikettä. Ja mä kattelin, että kyllä on kieltämättä niin kuin hienompaa kuin täällä Otavassa, että kun on suurempi kaupunki, niin on niin kuin suurempaa kaikki kuviot. Ja katselin, että täällä on kyllä samoja liikkeitä, esimerkiksi täällä Otavassa on niin kuin tämä Cabela's, tämmöinen eräliike, niin sitten täällä Toronton alueella se on eri nimellä, se on Bass Pro Shop. Mutta niin kuin sisältä on kyllä hienompi kuin tämä meidän paikallinen Otavan liike. Täällä Torontossa oli tuotu eräretket ja erähetket vielä entistäkin paremmin tähän sisustukseen, vaikka Otavankin liikkeessä on kyllä tosi hienot. Mutta täytyy sanoa, että tällaiseen liikkeeseen kannattaa mennä ihan pelkästään jo sen sisustuksen vuoksi, että on todella hieno se myymälä sommitelma siellä. Täällä niin kuin monet liikkeet panostaa siihen sisustukseen tosi paljon ja nämä ostoskeskuksen samoin, että täällä saattaa olla niin kuin ostoskeskuksen sisällä tämmöisiä sisähuvipuistoja. Mä en tiedä, voihan olla, että niitä Suomessakin nykyään on, mutta silloin kun mä siellä asuin ei ollut. Tässä ostarissa nyt sellaista ei kuitenkaan ollut, koska täällä Vaughanin kaupungissa sijaitsee koko Kanadan suurin huvipuisto, joka on siis melkein 20 kertaa Linnanmäen kokoinen ja yli 25 kertaa Särkänniemen kokoinen. Todella, todella suuri. Sinne ei nyt menty tällä kertaa. Mutta tästä ostarireissusta jäi hyvä mieli ja kasa alennuksesta ostettuja vaatteita. No seuraavassa hotellissa olikin sitten vähän parempi näköala. Eli loppukohde Niagara putoukset. Ja mä päivitin sen meidän hotellihuoneen, mikä oli varattu, niin tämmöiseen sviittiin 39. kerroksessa. Sehän maksoi ihan sikana, mutta sitten siinä tuli mukana niin kuin aika todella messevä näköala, niin kuin paljon laajempi kuin mitä tässä videolla näkyy. Ja sitten siellä huoneessa oli myös niin kuin tämmöinen hieromatuoli, ja täytyy sanoa, että se hieromatuoli tuli kyllä tosi tarpeeseen noina päivinä, kun tuli käveltyä siellä kuumassa todella paljon. Ja en tiedä, jos olette Niagaran putouksella käynyt, mutta tässä on niin kuin tämä Amerikan puolella sijaitseva putous, ja sitten tuossa näkyy toi jalankulku kautta autosilta Kanadan ja Amerikan välillä, josta voi sitten niin kuin vaihtaa maata, ja sitten tämä niin kuin pääputous, eli Kanadan puolella tämmöinen hevosenkenkäputous, joka on se suuri putous, niin se on sitten tässä tämä niin kuin päänähtävyys. Täällä niin kuin kaikki nämä hotellit, mistä on hyvä näköala tähän putoukselle, niin sijaitsee tuolla todella korkean mäen päällä. Ja jos sitä niin kuin kävelee, niin joutuu kiertää todella kaukaa ja kävellä sitten ylä- ja alamäkeen. Ja senpä vuoksi kannattaa enemmän ottaa tämä tämmöinen hissi tosta, joka sitten maksaa muutaman dollarin, mutta jos nyt jossain säästää, niin tämä ei ole kyllä se paikka, missä kannattaa säästää. Täällä on etäisyydet muutenkin niin kuin huomattavan pitkät, että ei niin kuin näytä siltä, kun kaikki on suurta, mutta kun sitten itse tuolla lähtee kävelemään, niin on kyllä aika nopeasti jalat muussina, jos lähtee niin kuin säästää ja kävelee sieltä pitkiä reittejä. Tämä oli mulla nyt 4. tai 5. kerta, taisi olla, täällä Niagaralla, ja ei tämä nyt hirveän usein tule käytyä todellakaan, mutta aina silloin tällöin on hauska nähdä. Onhan toi, niin toi putous ihan massiivisen kokoinen, että sitä ei niin kuin oikein ymmärräkään ennen kuin siinä seisoo itse siinä vieressä ja tajuu, että on ihan semmoinen häviävän pieni piste tuon putouksen rinnalla. Se mitä täällä kesäkautena on ihan sikana on tietenkin noita turisteja aivan niin kuin joka paikka täynnä. Että niitä kyllä riittää ja niitä Amerikan puolelta tulee varsinkin tosi paljon, mutta ihan niin kuin ympäri maailmaa. Ja ne vähän on alkanut täällä puhumaan nyt siitä, että täälläkin on sitä massaturismia, mistä on siellä Espanjan aurinkosaarilla niin kuin valiteltu, niin täällä on vähän niin kuin samaa otettu nyt esille. Ja ne on väläytellyt mahdollisuutta, että ne lisäisi vähän vielä jotakin semmoisia niin kuin turistiveroja täällä Niagaran putouksilla kävijöille. No mun mielestä ei ehkä kannata, kun täällä on muutenkin kaikki niin tajuttoman kallista, että on kyllä osataan turistilta viedä niin kuin viimeisetkin pennit taskusta ihan joka paikassa täällä. Mikä on mun mielestä aika ikävää, kun se ei ole semmoinen niin kuin kanadalainen tapa, mutta täällä vähän kyllä nyt niin tehdään.
Niin kuin julkishallinnon puolelta ne on lisännyt kaikennäköisiä turistimaksuja ja veroja sun muita, joista ei niin kuin edes tiedä, mitä ne edes on, mutta ne on pakollisia ja sitten ihan semmoinen kysymysmerkki, että mistä siinä nyt oikeasti maksaa. Ja vielä epämiellyttävämpi on sitten, että yrityksissä, esimerkiksi ravintoloissa, niin kun ajattelee kuitenkin, että sä oot turisti, ne on saattaneet lisätä jo siihen laskuun valmiiksi tipin, mutta ne ei välttämättä kerro sitä. Ja sitten aina ei niin sitä saa sitä kuittia tavallaan etukäteen, niin siinä sitten usein päätyy semmoiseen tilanteeseen, että saatat vahingossa maksaa niin kuin tuplatipin, ja se tippi voi olla sitten kokonaisuudessaan tosi suuri. Ja nämä hinnat on muutenkin kyllä niin kuin laatuun nähden aika pahasti ylihintaisia. Toinen, mikä sitten on niin kuin selkeä, mistä mä itse en tykkää, on se, että tämä ilmapiiri on erilainen kuin muualla Kanadassa. Että tämä on niinku semmoinen, tuossa on tietenkin Amerikka heti tuossa niinku, kanjonin toisella puolella, niin se, kuitenkin se ilmapiiri on semmoinen niinku amerikkalainen tälläkin Kanadankin puolella, että ihmiset, jotka on täällä töissä, ja voihan olla, että ne ei kaikki edes olekaan kanadalaisia, ne hyvinkin voi olla tuolta Yhdysvaltojen puolelta, mutta ne käyttäytyy mun mielestä niin kuin paljon enemmän niin kuin amerikkalaisittain. Ja jos niin kuin yrittää muodostaa mielikuvaa, millainen on kanadalainen, niin tähän Niagaran putoukset on kyllä tosi väärä paikka niin kuin muodostaa se mielikuva. Että täällä saa kyllä niin kuin ihan väärän mielikuvan siitä, millainen on kanadalainen henkilö. Samoin turisteista niin kuin tunnistaa helposti amerikkalaiset, esimerkiksi hotellihississä, jos se alkaa joku henkilö heittämään siinä vitsiä, niin se on melko suurella varmuudella amerikkalainen. Ja jos se näyttää ahdistuneelta siitä, että siihen ei heitä niin kuin vastavitsiä heti välittömästi, niin se on aivan varmasti kyllä amerikkalainen. Mä oon huomannut sen, että niin kuin amerikkalaisille on käytännön mahdottomuus kulkea se hissimatka sillä tavalla, että siellä on muita ihmisiä hississä, niin sillä lailla, että on niin kuin hiljaa, että ne ei niin kuin pysty sitä hiljaisuutta sietämään sen hissimatkan ajan. Ja tietenkin sitten, jos on korkea tonnitalo, niin kuin vaikka meidänkin kerros siellä korkealla 39. kerroksessa, niin siinä kun on 10 kerroksia sitä matkaa, niin ne ei niin kuin kyllä pysty 3 kerrosta pidempään olla hiljaa. Me liikuttiin täällä muuten niin kuin bussilla, eli joukkoliikenteen avulla, ja täällä voi ostaa sellaisen kortin, millä pääsee sitten noihin nähtävyyksiin. Se on semmoinen muovikortti, jota kannetaan kaulassa, ja se on voimassa joku pari päivää. Ja siellä samalla kortilla voi sitten käyttää noita busseja niin kuin ihan rajattomasti. Ja ne on kyllä tosi hyödyllisiä, että ei täällä niin kuin ehkä omalla autolla viitti liikkua. Että tämä on tavallaan niin kuin pienehkö paikka, mutta parkkipaikkoja täällä ei kauheasti ole. Ja sitten jos on, niin on todella kalliita, että meilläkin sitten mä jätin vaan sinne auton sinne hotellin parkkipaikalle ja se oli joku varmaan 60 € yö, jos ei enemmänkin. Eli niin kuin tosi ylihinnoiteltua, mutta toi kortti sitten mahdollistaa tosi helpon liikkumisen. Ja sitten toinen syy, miksi se kortti on niin oikeastaan tosi oleellinen olla, eli mä sanon, että sillä pääsee näihin nähtävyyksiin, mutta täällä on alettu nimenomaan varmaankin tämän massaturismin vuoksi rajoittamaan sitä, että kuinka paljon päivässä niin kuin tiettyihin nähtävyyksiin täällä päästetään väkeä. Ja kun sulla on se kortti, niin sitten se tavallaan ne luo sulle semmoisen niin kuin ajastuksen, eli antaa sulle kellonajat, että milloin aina missäkin sä voit sitten olla. Ja sillä tavalla sulle on varmistettu sitten paikka, että jos vaan ihan randomisti tuosta iskee sinne tiskille ja sanoo, että antakaa lippu, niin voi olla semmoinen mahdollisuus, että ne sitten sanoo, että sori, että päivän liput on jo niin kuin myyty, että ei pysty enää nyt tämän päivän aikana, niin kuin, tai vaikka huomennakaan, seuraavanakaan päivänä, niin siihen kohteeseen pääsemään. Eli sen vuoksi on mun mielestä tosi oleellista, että investoi siihen muovikorttiin. Ja vaikka niin kun, totta kai voi ilmatteeksi nähdä ne putoukset sellaisena, että totta kai se Amerikan ja Kanadan puolen putoukset molemmat on niin kun nähtävän arvoisia, mutta sitten niin kun täällä on tosiaan niin kun useita semmoisia kivoja pikkunähtävyyksiä, joita ne on vielä lisäillyt tässä vuosien varrella, että nytkin oli semmoisia uusia kohteita, joita mun viime reissun jälkeen on lisätty, niin kun tämä on paikka, jonne varmaan tullaan tyyliin niin kuin kerran elämässä käymään, niin kyllä kannattaa nyt sitten maksaa hiukka siitä, että pääsee käymään näissä kaikissa eri niin kuin nähtävyyksissä, joita mä tässä on kanssa nyt jo näyttänyt, ja näytän tulevalla videolla sitten vielä lisää. Tuossa näkyy muuten tuo mun hotelli Embassy Suites, joka on korkein hotelli tässä Kukkulalla olevista hotelleista, ja meillä oli vielä yksi niistä ylimmistä kerroksista,
kulmahuone, niin sieltä oli kyllä aivan uskomattomat näköalat. Muistan viimeksi, kun mä kävin täällä, se oli joskus ennen korona-aikaa, niin taisi olla eri hotellikin, mutta silloin oli Respassa suomalainen niin kuin Respas. Ja mä en nyt muista, oliko se ihan peräti Suomesta kotoisin vai oliko se vaan Kanadassa asuva niin kuin suomalaistaustainen, mutta se oli yllättävän hauska niin kuin yllätys. Kyllä täällä suomalaisiin niin kuin törmää, ja täällä Otavassakin tuossa lähikaupassa kerran kassalla, kun se mun nimi pullahti siitä kanta-asiakaskortista ruutuun, niin se kassa yhtäkkiä kysyi, niin kuin, että hetkinen, että oletko suomalainen, että hänkin on suomalainen. Yksi, missä tämä hyvän näköalan ja korkealla sijaitsevan huoneen etu tuli niin kuin esille, oli, että täällä niin kuin noi valasee ja tekee semmoisen lasershowta noihin putouksiin molempiin, sekä Yhdysvaltojen että Kanadan puolelle öisin. Ja se jatkuu niin kuin pitkälle aamuyöhön asti, ja se on tosi makeata, kun ne sitten vaihtelee siellä värejä, niin kuin, ja se sitten niin kuin välillä on maateemuja ja sitten kaikenlaisia muita. Ja toinen, mitä on sitten joka ilta aina kello 10 on ilotulitukset, ja ne on todella hyvät ilotulitukset, ei ole mitään niin kuin surkeita noidanpillejä, vaan niin kuin ihan kunnon reilut ilotulitukset. Ja siellä on niin kuin hirveä autojonokin aina sitten tuolla rannassa, kun ihmiset ajaa tänne katsomaan niitä ilotulituksia. Joo, mutta palataan vielä hetkestä tänne Otavaan mun makuuhuoneen ikkunasta avautuvaan auringon nousuun. Ja mä palaan tässä hyvin piakkoin uudella videolla. Sitä materiaalia kertoi tosi paljon, nimittäin mä olin viikon lomalla ja ei sitä viitti kaikkea änkeä yhteen videoon. Tässä on myös tiedossa mahdollisesti muitakin reissuja ja muita mukavia juttuja, että videomatskua taas pitäisi riittää kyllä nyt joksikin aikaa, aivan varmasti. Moi moi!